No niin, nyt on RT5 hiukan sulannut ja ollaan saatu ovet auki ja katteet laitettu. Siellä Nurmi asentaa sähkövinssi paikalle. Tähän tosiaan tuli lisävarusteina toi eturäkki tuolla. Sitten tähän tuli LED-valosarjat. Sisällä näyttää tältä. Molemmin puoli. Ja sitten tuolla on vielä edes näkyy LED-nauha. Sitten jos hypätään ulkopuolelle, niin asiakas valitsi aluvanteet tähän. Täältä löytyy vakkarina muutama liinalaatikko tai varustelaatikko. Samankokoisi. Mitäs Nurmi tykkäät? Brian Jamesist. Komia vehje kyllä. Tänne kelpaisi poloajas sisään. Vuodet 98. Vaalean sininen Volkswagen Polo. Sitä laidot löytyy lisärampit, jolla me saadaan lastauskulmaa matalemmaksi. Jotenka nyt pystyy ajamaan hyvinkin matalia autoja sisään. Sitten tuolta seinältä löytyy noin levyt, jotka on tarkoitettu tuohon rengashyllyn päälle. Tuohon saa sit vaikka halutessa taso, työtason. Tätä pysyy liinojen kanssa näppärästi kiinni. Niillekin on omat elimet tuossa seinässä. Thank you.